Tässä naisissa palkitaan ensimmäisenä kolmanneksi sijoittunut Jennifer Siekkinen, Jämsän seudun moottorikerhon KTM. Toiseksi naisten luokassa Marita Nyqvist, Mäntsälän moottorikerho Yamaha. Ja naisten luokan päivän voittaja Sanna Kärkkäinen, Vantaan moottorikerho KTM. Ja ajatelkaa, hyvä yleisö, nämä kaikki kolme naista kiertää siis Sanna MM-sarjaa ja nämä kaksi seuraavaa EM-sarjaa on siinä kovia vimmejä. Näistä kuullaan vielä paljon maailman kisoissa. Ja sitten päästään luokkaan V50. Elikkä 50-sissä veteraaneissa palkitaan 5 tänään Martti Ståhl, Numipia Racing NMK KTM Nummelon moottorikerho. Päivän 4. 50-sissä Taito Merilaita Heinolan moottorikerho Sherko. Taito Merilaita taitaa olla katsomassa matsia vai joku. Ei näy Taitoa, mutta päivän 3. Tero Svinhuvun Riihimäeltä KTM. Kakkospokaalin koppaa Kai Tötterman, Helsingin moottorikerho Yamaha. Ja varttuneiden herrojen ykkönen Karri Tikkanen, NRT KTM. Palkinto ensin ja onnittelut. Räksytetään nyt ja sitten päästään luokkaan A1, jossa palkitaan 3 parasta. Kolmanneksi tänään Emil Helander, Salpausselän moottorikerho KTM. Ja pikkuaan toinen Antti Hänninen, Salpausselän moottorikerho Husqvarna. Ja sitten pientä kilpailutaukoa pitänyt Kimmo Hurri, VMK KTM. Ja sitten seuraavana vuorossa luokka A2. Kolmanneksi sijoittuu Jussi Arvaja, Jämsän seudun moottorikerho Sherko. Joku Arvaja lähti kohti Jämsää ilmeisesti pokaaliin, niin vielä Jussi. Muistat Jennifer antaa sitä sen Jussille. Totta kai. Päivän 2. luokassa A2 Emil Pohjola, Jämsän seudun moottorikerho Husqvarna. Ja A2-luokan voittaja Antti Hersteen, Vantaan moottorikerho Husqvarna. Ja sitten luokka A3. Kolmas tänään Petri Pyymäki, Vammalan moottoripyöräilijät KTM. Päivän toinen Santeri Eniala,
Keravan moottoriseura Honda. A3-luokan voittaa Mika Karma Riihimäeltä Husqvarna. Päivän yleiskilpailun voittaja Antti Helsteen. Antti taisi olla nyt kiireinen. Me jäädään nyt katsomaan tätä palkintoa sitten keskenään. C-luokan palkintojen jako. Jokaisessa C-luokassa palkitaan 8 kuljettajaa. Ja aloitetaan sitten tästä luokasta C1. Eli luokassa C1 8 tänään Juho Hirn, Forssan moottoriseura Honda. Näin meni kotikerhoon tämä 8 pysti. Ja 7 tänään Hannu Vähäjyrkkä, Jämsän seudun moottorikerho Yamaha. Hannu tois lähtee jo kotia kohti, mutta sitten jatketaan 6. Joni Mäenpää, Alamuuden seudun moottoripyöräilijä KTM. Ja 5. herra suorasana Pirkanmaalta Antti Niemi, Kamoke KTM. Päivän 4. Sami Ruotsalainen, Hämeenlinnan moottorikerho Suzuki. Kolmanneksi Joni Luomala, Espoon moottorikerho KTM. Joni Luomala ei näy, mutta päivän 2. Mikko Jylhä, Porin moottorikerho KTM. Ja luokassa C1 päivän voittaja Jarkko Tyni, Hämeenlinnan moottorikerho Servo. Ja 8 palkitaan myös luokassa C2. Tänään 8. Aleksi Rikinen, Turun seudun KTM. Aleksi on kotia kohti, mutta 7. Jani Perttilä, Pukkila moottoriurheilija. Kuudes Tero Hautaheikkilä, Kangasalan moottorikerho KTM. Terokin lähteli jo Manseen päin. 5. Mikael Koskinen, Kangasalan moottorikerho TM. 4. Tero Niittymäki, Riihimäeltä Husqvarna. Päivän 3. Tavo Andersson, Turun seudun moottoriurheilija KTM. 2. pokkaa Jori Hovilehto, PDMK. Ja voittaja tänään luokassa C2, Väinö Santamäki, Turun seudun moottoriurheilija KTM. Ja luokassa C3 edelleen 8 siis Jani Lehto, OMK Beta. Jani on kanssa lähtenyt jo pois täältä, mutta 7. Antti Puolakka, Espoon moottorikerho KTM. Päivän 6. on ainakin paikalla, seisoo tuolla suoraan edestäni. Janne Aleksandrov, Kangasalan moottorikerho KTM. 5. tänään Tero Arnio,
tuli vaikea. Annan kohta. Nelonen tänään enemmänkin road racingista tuttu Topi Haarala, Akaan moottorikerho. Päivän kolmonen Niko Näkkilä, Urm Beta. Toiseksi tänään sijoittuu Oskari Lahtinen, Jämsänseudun moottorikerho KTM. Ja C3 luokan voittaa tänään Jarno Tammi, Imatran moottorikerho KTM. Kilpailujohtaja Heikkilä lupasi, että lisää tuloksia tulee heti, kun hakee ne. Mutta ottakaa se kuvia näistäkin Ronsin nuortajaa vähän markkinoiltaan kaveriakin sopivasti vaikea. Luokka B3. Siinä palkintoja saa 5 kuljettajaa. 5. tänään B3-luokassa Mikaeli Mäkinen, Tuusulan moottorikerho KTM. Nelonen tänään Kimmo Virtanen, Joroisten moottorikerho Beta. Päivän kolmonen Aleksi Karjalainen, Akaan moottorikerho. Kakkoseksi sijoittuu Ossi Halonen, Tuusulan moottorikerho KTM. Voittaja tänään luokassa B3, Santeri Ylitalo, Salpausselän moottorikerho KTM. Sitten vuorossa, näpsikää nyt kuvia ensin ja sitten näitä näin, nyt tulee meidän ikuuttisesta seuraavaksi vastaan. Eli luokka V40, siinä palkitaan 5 kuljettajaa. Päivän vitonen kauppias Tommi Jarkkola, MV Racing KTM. Neljäs tänään Janne Westerinen, NMK Kawasaki. Kolmospustin saa Janne Nukkala, Vantaan moottorikerho KTM. Kakkonen tänään, noin reilu puoli minuuttia Silvaanille hävinneen Tomi Salonen, Valkeakosken moottorikerho KTM. Ja kuten justiin mainittiin, eli voittaja luokassa B40 Petteri Silvaani, Jämsänseudun moottorikerho Shell. Kohti Jämsää näyttää Silvaanin auton ilmeisesti, mutta ottakaa nyt näistä nuorista lupauksista kuvia. Jarkkola ja Salonen Silvaani jäivät luokassa B2. Palkitsemme 5 kuljettajaa. 5. Markus Ritola, Porin moottorikerho Husqvarna. Neljäs Marko Korhonen, Jämsänseudun moottorikerho Sherlock. Jennillä on kohta auto täydellä mukaan. Muistat sitten palauttaa. Kolmas tänään luokassa B2 Jani-Petteri Leino, Turun seudun moottoriurheilija KTM. Ja Jämsän pitkä mies Ville Jaronen kakkoseksi Susukilla. Luokan B2 voittaa Aleksi Nieminen, Porin moottorikerho PM.
B1, jossa palkitaan niin ikään 5 kuljettajaa 5 tänään B1-luokassa Niklas Laankoski, Kangasalan moottorikerho KTM. Niklaskin lähti kohti Kangasalaa. 4. Veikko Vähämäki, Salon moottorikerho Husqvarna. 3. Otto Tengman Riihimäeltä KTM. 2. Hugo Svär, Sipoon moottorikerho Husqvarna. Näin hattu pois päästä, herrasmiehet tekee niin. Päivän voittaja luokassa B1, Kalle Järvinen, Jämsän seudun Yamaha. Kameroiden räpsi. Tänään alle 20-sissä 5. sijoittuu Hugo Svär, Sipoon moottorikerho Husqvarna. 4. Kalle Järvinen, Jämsän seudun moottorikerho Yamaha. 3. pystin pokkaa Antti Ahtila, Hämeenlinnan moottorikerho KTM. Meillä on Ahtilaa. Päivän 2. Emil Helander, Salpausselän moottorikerho KTM. Entäpä sitten voittaja, näkyykö häntä? Antti Hänninen, Salpausselän moottorikerho Husqvarna. Näin nyt pääsi porukka livahtamaan, mutta onneksi nämä 2 vuorokaista jakso loppuun asti odottaa. Ja kiitoksia yleisölle, kuljettajille, talkooväelle, viranomaisille, kaikille, ketkä olivat tässä kisassa mukana. Oli ilo täällä teidän kanssa touhuta tämä lauantai ja Forssa sai tosiaankin kunnian järjestää pitkän tauon jälkeen enduro-kilpailu ja ilmeisesti kaikki meni ilman suurempia kommelluksia ja Eliting meitä suosi. Niin mikäs tässä? Toivottavasti nähdään Forssassa pian uudelleen enduro. Kiitoksia.